Veikkausliigan lehdistötilaisuus Rovaniemen palloseura Seinäjoen jalkapallokerho ottelu päättynyt vierasvoittoon 0-3 Neil 3. Paikalla päävalmentaja Juha Malinen, terve. Ja siivosta Brian Bakes, welcome. Neil 3, 2 wins in a row. Not a bad start for a new coach. No, thank you. It's a good start, but today was a tough game, and anybody who watched the game would say 0-3's not probably a true reflection of the game, and we have to be honest with that. And I'm not going to sit here and say any different. But what we've done as a side is we've worked extremely hard. We've put our bodies on the line, and in the situation that we're in at the moment, where we just need to pick up points to achieve the goals we want to achieve, sometimes we have to do that. I don't think we necessarily pass the ball as well as we can. I think Rops, his game plan didn't allow us to do that. I felt that we give the ball away too much, too easily. But sometimes it's about picking up the points. When you come to a tough place like Rops, you just want to leave with the points, and that's what we've done. So it's a good start for myself and Tony and all the other staff. The players are working hard. They're fighting for us and for the football club. So we've now got to move on from this one and concentrate on the rest of the games for the season. Okay. Well, results also speak for themselves. And what have changed in those two games? You've seen the team for a long time. Yeah. We've just asked the team to not dwell on what's happened for the season and move on and start working a little bit harder for the club, for each other. Start to believe in each other's ability, start to believe in their own ability and get back to playing the way we know they can. Again, I'll say it, we don't feel that we're at our best today, but they're working harder, they're fighting, and that's what we need to do for the rest of the season. Okay. And for the rest of the season, which one is a bigger goal? You have a big final coming next weekend. Is it that? Or you still try to achieve something in the Lakers League? Of course, we want to finish second. We want to achieve that goal of getting as high up the league as possible. But we'll now be focusing on the cup final. We'll now be putting all our thoughts on that and going all out to try and do that. We've got two ways of reaching Europe, and the first one comes, so we'll concentrate on that, and then depending on what happens there, we can try and get second as well. One will give us a good show. We'll certainly be trying. Sitten siirrytään Ameran kanssa Juomariin. 0-3, niin kuin tuossa aiemmin äsken sanoi, niin ei ne numerot ehkä ottelua tällä kertaa täysin kuvaa. Niin, jokainen katsoja varmaan niin kuin voi päätellä, että mikä on ero. Ero tässä sarjassa tai tässä pelissä joukkue, joka taistelee tosissaan Euroopan paikasta, joukkue, joka taistelee niin kuin selviytymisestä. Että välttämättä kaikki ei ollut ihan siinä järjestyksessä kuin luulisi, mutta kyllä kieltämättä tulee semmoinen olo, että tässä ollaan mopolla moottoripyöräkisoissa, että täytyy kiittää pelaajia, tekevät kyllä kaikkensa, mutta kun vielä ei ihan kaikki vaan onnistu. Mutta kyllä sinä ensimmäisellä puolella varsinkin, niin kyllä se on 50 laadukasta paikkaa luotu. On, ja siis nimenomaan meidän ylimmät kaverit, hyökkäävät kaverit teki niin kuin, mun mielestä hyvää urotyötä tekivät tuolla, mutta se ei vaan välittömästi riittänyt, että heinäkuun alussa, kun meiltä lähti niin kuin meidän ainut kymppipaikan pelaaja pois, niin meillä ei siihen ole, ja siinä joudutaan niin kuin miettimään, että mikä on joukkojen kannalta paras ratkaisu, että koko ei kymppipaikan pelaajaa ole. Ja sitten hyökkäjä lähti tuossa kuukausi sitten, ja siihen ei ole hyökkäjää, niin Simokin teki hyvän työn, kunnes sitten niin kuin pelasi itse ulos. Ja vielä sen alivoimatilanteen jälkeenkin, niin pystytään kuitenkin niin kuin pressi ylhäältä, prässääminen, pallonhallinta, hyvät kombinaat, murtautumista tekemään. Että se niin kuin antaa hirveästi lohtua siihen, että mitä tästä voi tulla, jos homma pystyy vaan jatkumaan tarpeeksi pitkäksi näillä kavereilla. Actually, both of the managers one question. In the first half, Robs used the right line, and Stadiski like dominated right line. And then, Brian, you
changed Sundman to the left back. Left back. How did that affect to the game, and how did you see that situation? Maybe both of you. Well, we felt that he was very dangerous. I'd seen him play for the under-19s and knew he was a good player. And when we were preparing, we knew that he'd be a threat if he played and be a danger. So we felt that first half, that was going to be their biggest way of getting through and hurting us. So we just felt that we needed to make the change and put a fresh player on that was a little bit quicker, a little bit fresher, because we felt that it was going to be a danger to us. So that's why we made the change we made. Niin vaihtoahan sillä piti tehdä, että kyllä se oli semmoinen tilanne. Ja Stavitski on tyypillinen tämmöinen niin kuin erittäin lahjakas suomalainen pelaaja, että hänellä on vahvuus. On paljon niin kuin semmoisia niin sanottuja lahjakkuuksia, jotka on niin kuin vähän hyviä joka puolella, mutta kun Stavitskilla on lahjoja, semmoisia lahjoja, mihin muut ei pysty oikein vastaamaan. Ja sitten se ongelma vaan tulee siitä niin kuin nuoresta iästä johtuen, että kun hän pystyy niin kuin dominoimaan, niin sitten tämä toinen jakso meni. Mä en näki sitä vaihtoa niin kuin siihen syynä, että se peli muuttui vähän eri puolelle, vaan Stavitski alkaa nuorena miehenä vähän hallittaa sitten muitakin juttuja. Hän on vahvimmillaan silloin, kun hän pelaa laidassa, laitapakkia, kaventaa joskus topparia kohtaan, mutta sitten hän lähti niin kuin playmakeriksi. Hän meni sinne keskelle ja alkoi rakentaa peliä, ja siihen hänellä ei ole niin kuin samalla tavalla lahjoja kuin laitapelaamiseen. Ja sitten hän meni välillä vastapuolelle, niin se sekoitti vähän sitä meidän murtautumispeliä. Voiko sanoa, että hän vähän ihastui siihen oman ensimmäisen puolien hyvään pelinsä, että sitten tuntui, että... Niin näin se käy nuorella miehellä. Sitten kun pelejä alkaa olla enempi taustalla, niin hän kokemuksesta tietää että, ja muistaa, että ai niin, mä oon laitahyökkäjä, mä en ole kymppipaikan pelaaja. Mun ei tarvitse hallita koko peliä, mun ei tarvitse auttaa koko maailmaa. Mulla on oma tehtäväni tässä yhteisössä. Mitä? Ei se siitä olekin. Se on vallottava persona ja se Timon kanssa, jos jonkun kanssa, niin on aivan mahtava työskennellä. Kyse ei ole siitä, vaan se on ihan eri asia, kun niin kuin opettajana kysyt kurista, että pelikuriin se liittyy, vaan se nimenomaan menee siihen, että se siellä pikkupäässä alkaa tapahtua sellaisia asioita, jotka ei ole niin kuin ilkeyttä eikä sitä, että halutaan jotakin niin kuin roolia alkaa romuttaa, mutta se vaan niin kuin katoaa. Miten tuo erikoistilan puolustus meni aika 100-0 sen eka maali? Joo, ja meni sitten muutama muukin tilanne. Että nyt eka kertaa tänään joutui miettimään sitä, että pitäisikö niin kuin muuttaa. Mä oon tiettyjä systeemejä on tykännyt tässä näin, mutta vuosia pitää, ja nämä on aika hyviä ja aukottomia. Mutta sitten, jos yksi kaveri alkaa häviämään 100-0 jatkuvasti, niin siinähän piti tehdä muutos. Ja Leolle taas niinku se selitys siinä, että sekin on niinku luonnollista. Meidän avaamispelihän parani Leon tulon myötä niinku aivan älyttömästi. Ja nyt kun hän on nuori mies ja ollut aina silloin tällä ollut loukkaantumisia, niin tämä fysiikan saaminenhan on niinku se juttu, mikä siinä vartiointitehtävissä, eka maalissa ja niissä muissa kulmissa täytyy saada kuntoon. Ja samahan oli itse asiassa toinen maali, kun tuli semmoinen tilanne, että hän pääsi ekana palloon, Boba oli siinä vieressä, kaatuu ja siitä tulee ylivoimatilanne ja maali. Että ne oli vaan taas semmoisia, että näitä sattuu. Ja näitä on pakko sattua, jotta oppii pelaamaan näitä pelejä. Ja mä tiedän, että Leosta tulee aivan huipputoppari. Mutta että vielä ei ole vaan niinku ihan kaikki palaset siinä kunnossa, mitä niin kuin esimerkiksi vastustajajoukkueessa aika monta aika fyysistä miehekästä pelaajaa. No tämä on, me olemme matkalla. Myös Nurmela oli melko pienissä painosilassa. Niin Nurmela ei ole laitapakki. Sekin on tässä muistettava, että hän ei ole laitapakki. Hän pelaa laitapakkia monella asialla hyvin ja on kehittynyt kauden aikana aika hirveästi, mutta vielä niin kuin suuri ongelma tulee siinä, että yksi vastaan yksi, esimerkiksi kun Ions on pallo jalassa, niin siinä on väärä lähestymiskulma ja liian höntyilevä, päästään liian helposti niin kuin kaverin
kaverin ohittamaan ja vielä niin, että hän pystyy syöttämään itselle kavennukseen. Et siinä on hiomista. Mutta lähtökohtaisesti Amian pitäisi olla meillä puolustava keskikenttäpelaaja. Mutta sitten kun me joudutaan miettimään niin kuin kohtuullisen vähillä pelaajilla sitä, että mikä on se paras paikka, niin Amin nyt on kuitenkin pelannut puolustajana niin hyviä pelejä, että on syytä jatkaa. Ja sen takia hän pelaa myös 2-1 tällä hetkellä puolustaja. Mutta lähtökohtaisesti on ajatus, että hänestä voisi tulla hyvää puolustava keskikenttäpelaaja. Ja tässäkin niin kuin ennen peliä katsoin tuossa, mä tein SJK:n kokoonpanon seinälle ja voit vähän miettiä, että tuo ei välttämättä pelaakaan, mutta että miksi se on pannut tuohon. Niin mä tekin semmoisen 11 SJK:sta, missä oli kaikki, jotka oli pois tänään. Eli se oli aivan saakeli hyvä joukkue, mutta yksikään niistä ei pelannut avauksessa tänään. Eli siinä on se ero, kun pääsee joukkueessa, missä on vähän resursseja, niin kuin sanotaan, että normaalilla tavalla, niin pääsee sitten valmentajan tilannekohtaisesti muutoksia tekemään. Ei, kyllä me on sovittu, että me ei aleta niin kuin jälkikäteen puhumaan. Tuossa pelin aikana on pakko niin kuin puuttua tilanteisiin, mutta että, kyllähän sillä tavalla nimeämättä ketään tuomaria, niin isoja ongelmia tulee siitä, että me pelataan aktiivista peliä, meidän peleissä tapahtuu ja sitten vastustajakin aika lailla syttyy siihen kontaktipeliin. Ja nyt mä tiedän sen vaikeuden, olen jutellut aika paljon tuomaripääkouluttajan kanssa tästä tilanteesta useamman kerran tämän kauden aikana, että nyt on semmoinen murrostilanne menossa, että sinne on pakko lyödä nuoria tuomareita, koska vanhat ei ole enää säilyttäneet tasoansa ja osa on lähtenyt pois. Ja nyt on pakko niin kuin tulevaisuutta ajatella. Sen takia, jos meillä nuorta joukkoa kehitetään ja meidän pitää niin kuin tyytyä siihen, että virheitä tulee matkalla, niin se on ihan sama tässä tuomaritoiminnassa. Siellä on paljon nyt nuoria tuomareita, joista toivotaan, että nyt kasvas näillä pelikokemuksilla hyviä kavereita. Mutta kyllä meidän valmentajien pitää niin kuin peliaikana tietenkin joukkoamme puolta pitää, mutta heillä on tämmöinen projekti. Siitä on nyt muutamassa pelissä valitettavasti kärsitty, mutta ei sille nyt voi mitään se, ei se puhumalla muutu. You understand? Very good. Very good. Okay, thank you. Thanks a lot. Hey, thank you. Good luck to the final. No, thank you very much. Yeah.